Niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin arvostella teille tällaiset kuulokkeet AKG K92. K92. Siitä laitetaan thumbnaili tähän videoon. Elikkä tällaiset käytännössä suljetut kuulokkeet. Mä arvostelin tälle kanavalle, sieltä löytyy se toinen video AKG-kuulokkeista, tämmöset. Nää on käytännössä K701, ja tää on sit niinku avoimet kuulokkeet. Tän hinta, näitte kalliimpia, tai tän 701 hintaluokka oli 130, nää oli 60. Mä ostin nää ulkokäyttöön lähinnä, mulla on tämmönen uusi lakki. Mulla on tämmönen uusi lakki, minkä voi laittaa tälleen, niin mä oon näit pitänyt tossa niinku käytännössä tolleen niinku tossa päällä, niinku noitten korvaläppien niinku päällä. Tosi hyvä just tohon ajatukseen, että jos haluatte jotkut kuulokkeet, jotka niinku on hyvät niinku esimerkiksi just niinku pipon kanssa, niin nää on aika oivalliset silleen. Näissä on tosiaan tää samantyyppinen säätösysteemi kuin noissa toisissa. Mä nyt leikkasin mun hiukset tälleen, niin näissä on tää automaattisesti säätyvä headbandi. Ja ylipäätänsä tosi mukavat kuulokkeet pitää päässä. Et voi pitää vaikka koko päivän käytännössä näitä ainakin tolleen niinku hatun kanssa, jos niinku kävelee ulkona. Nää vaimentaa ääntä aika paljon verrattuna näihin avoimiin. Nää avoimet ei vaimenna paljon mitään. Ja silleen, jos puhutaan vähän näitä soundista, niin tietenkin näissä on se, että nää niinku, näissä on bassot hyvin erilaiset kuin näissä toisissa. Nää kuulostaa enemmän just siltä, että se ääni tulee täältä sisältä. Se on vähän semmonen muovinen. Ja sit ylipäätänsä se ääni on lähempänä just niinku tämmösiä halvempien kuulokkeiden niinku ääniä ylipäätänsä, jossa ne ääni niinku tavallaan ne äänitaajuudet ja ne instrumentit ja mahdolliset kaikki äänet mitä siellä on, niin ne ei erotu toisistaan niin hyvin. Näissä on niin hyvä tavallaan se erottelukyky kuin esimerkiksi näissä K701. Ja sitten tämä suljettu rakenne kanssa muuttaa sitä soundia aika paljon. Mun mielestä nämä ei ole välttämättä, nämä ei ole silleen vielä mitään super hifi todellakaan. Näistä toisista mä tykkään tosi paljon. Mä oon kuunnellut muutamia erilaisia levyjä näillä ja mä oon todennut se, että okei, nämä on tähän mennessä mun kuulokkeista, mitä mulla on ollut, niin parhaat. Että mulla on ollut Pire Dynamic Custom One Pro ja sitten Audio-Technican ATH-M50X ja sitten mä käytin jossain vaiheessa nappikuulokkeet paljon, kun mä olin aktiivisempi. Tämmösiä ei voi käyttää niin kuin minkään pyöräilykypärän kanssa eikä mitään tämmöstä, että voi olla, että joitain kuulokkeet voi käyttää pyöräilykypärän kanssa, esimerkiksi jos on, no esimerkiksi Pire Dynamic on semmoinen kuuloke kuin Custom Street. Niin siinä on aika kapea se käytännössä se headbandi, että jos se headbandi on vaan semmoinen niin kuin aika kapea, tai siis silleen, niin kuin, että se ei ole kovin paksu, niin voi olla, että menee kypärän alle kanssa. Mutta nappikuulokkeet on yksi ainoa vaihtoehto, mutta mun rupesi tulemaan nappikuulokkeista semmoista kipua niin kuin korvakäytäviin käytännössä. Mutta tosiaan, näissä on nämä nahkaset nämä niin kuin kuulokkeet, nämä kupit ja sitten muoviahan tää on tää rakenne, tää on vähän tämmöstä kullattua, mutta tääkin on muovia, nää on käytännössä kokonaan muovista niinku rakenteeltaan, mutta niinku tähän hintaluokkaan niinku 60, niin nää on oikeesti niinku tavallaan tosi hyvät kuulokkeet. Varsinkin jos tykkäätte kuunnella paljon ihmisääntä, et jotain niinku... Nää nyt ei sinänsä ole tarkoitettu niinku tämmöiseen liikkuvaan kuuntelemiseen, niinku tämmöiseen, että jos te olette ulkona, mutta lähinnä sen takia, että näissä on 3 metrin johto. Tämän voi laittaa tälle puneelle. Tää on vähän semmoinen, että jos te käytätte jotain älypuhelinta tai jotain muut, niin ei välttämättä niin hyvä vaihtoehto. Mutta mulla on toi mun ThinkPad, tuommoinen Ultrabook vähän niinku, niin mulla se yleensä repussa.
Mulla on se yleensä repussa, kun mä niinku kuuntelen jotain. Mä yleensä käyn kävelemässä just niinku öisin ja muut. Ja sit mä tykkään kuunnella just jotain noita äänikirjoja, samalla saa niinku inspiraatiota ja silleen. Ihmispuhetta tosi kivasti, nämä eristää ulkopuolisia ääniä aika hyvin, mutta aika huonosti kuitenkin, että jos on niinku tavallaan jotain paljon liikennettä, niin kannattaa valita semmoisia reittejä, joissa niin paljon liikennettä ei silleen oo sitten, että nämä ei ole siinä mielessä, no, nämä on paremmat eristää niinku ulkopuolista ääntä huomattavasti kuin nämä avoimet kuulokkeet. Näissä avoimissa kuulokkeissa on sellainen, että näitä ei voi edes tavallaan käyttää ulkona sen takia, koska toi liitäntä on sellainen, että se ääni lähteen pitää olla periaatteessa liikkumatta, koska siinä on semmoinen kun tässä on käytännössä 3,5 millin tämmöinen plugi ja sitten tässä on semmoinen adapteri messissä, niin se on ihan eri tilanne sitten. Kun sitten taas, jos on niin kuin 6,3 milliä ja sitten siinä on 3,5 mini adapteri, niin sitten taas se on sellainen, että se niin kuin rupeaa silleen pätkiä se ääni, jos se liikkuu se äänilähde, mikä se nyt sitten onkaan, puhelin tai jotain muuta. Teidän taskussa esimerkiksi, niin noi kuulokkeet on sellaiset, noit voi käyttää lähinnä vaan kotona. Mä oon käyttänyt noit niin kuin nukkuessa myös, näitä 701. Nämä on ihan hiton hyvät kuulokkeet, mä sanon sen, että jos niin kuin etitte sellaisia kuulokkeita, joita te käytätte kotona ja teidän ympäristö on tosi niin kuin hiljainen, niin ne on tosi hyvät, mutta nämä taas niin hommasin enemmän sit niin kuin tähän ulkokäyttöön silleen. Ja näin mä ajattelen, että mä niin kuin jatkossa varmaan teen, että tämmöiset suljetut kuulokkeet silleen ulkona ja sitten tommoset niin kuin sisällä. Ja sitten ne pitää sanoa, että nämä on tämmöiset ihan niin kuin täyskokoiset nämä, niin kuin näiden kuulokkeiden, nämä niin kuin, miksi näitä sanotaan, nämä kupit käytännössä. Eli nämä ei niin kuin tuu siihen korvan päälle silleen. Ne vähän niin kuin, jos pitää hattua tai pipoa, niin ne saattaa vähän lytätä sitä korvaa silleen. Mutta jos sä niin kuin asettelet se hyvin, niin se ei tee silleen kuitenkaan. Jos teillä ei ole mitään päähinet päässä, niin nämä niin kuin menee sen korvan ympärille tavallaan kokonaan. Mun mielestä semmoiset kuulokkeet, jotka tulee sen korvan päälle, niin ne on ihan ehdottoman paskoja, että Se ei ole niin kuin luultavasti hyväksi sun korvalle niin kuin pidemmässä juoksussa myöskään. Että se korva menee silleen lyttyyn. Niin kuin en mä usko, että se on niin kuin terveellistä. Että kannattaa tämmöisiä kuulokkeita tai nappikuulokkeita sit niin kuin suosia. Että ei niitä semmoisia, jotka on semmoiset pienemmät, jotka tulee siihen päälle. Niitä paljon näkee ihmisillä, mutta jos sä käytät niitä vaan ehkä tunnin päivästä tai jotain muuta, niin ehkä. Mutta sitten jos, kun mä esimerkiksi, kun mä käyn kävelemässä, niin pidän niitä koko ajan silleen, että tietysti se tekee sen, että sä et voi hirveästi sosiaalisoida tai mitään, mutta se voi olla sun tavoitekin ehkä elämässä. Joo, tää lukee tälleen Designed and Engineered in Vienna, eli nämä on käytännössä sieltä, niin onko nämä Sveitsissä suunniteltu Austria, mikä se nyt sitten oikein onkaan. Ja sitten kummatkin näistä kuulokkeista on valmistettu sieltä Kiinassa sitten. Ja tässä on tää laatikko, täällä sanotaan, että tää on niinku Professional Monitoring Headphone Recording and Rehearsing, eli tämä on niin kuin vähän niin kuin suunniteltu siihen, että nämä toistaisi kaikki äänet mahdollisimman tarkasti. Eli nämä on käytännössä kuitenkin tämmöiset tähän juttuun tarkoitetut kuulokkeet, mutta niin kuin sanottua, niin mitä tämän hintaluokan kuulokkeista voi sanoa, enää erityisen hyvät on, eikä nämä niin kuin toista sitä musiikkia tai mitä se ikinä onkaan, niin läheskään silleen, kun sen pitäisi toistua, eikä sieltä erotu ne kaikki instrumentit niin hyvin, ja nämä ei ole mitkään superbassokuulokkeet, niin kuin esimerkiksi Custom One Pro. Nämä ei ole mitkään sellaiset, jos tykkäätte koneen musiikista, niin Beyer Dynamicin kuulokkeissa on yleensä aika kovat ne bassotaajuudet tai hyvä bassotoisto silleen. Mutta niin kuin mä sanoin näistä K701 siinä arvostelussa, että nämä on enemmän sellaiset, jotka tavallaan ei korosta mitään tiettyä juttua. Nämä on niin kuin, siis jos musiikki on niin kuin hyvä laatusta ja hyvin miksattu, niin
noi kuulokkeet on oikeasti silleen, että se kuulostaa ihan pirun hyvältä niistä. Mutta ei nää niinku ole verrattavissa siihen. Nämä on 32 ohmiset. Ne oli vissiin 62. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että kuinka paljon siinä on sitä vastusta. Eli kuinka paljon siinä on sitä vastusta ja mitä se meinaa, niin se meinaa sitä, että 32 ohmista kuuloketta, niin sä voit ajaa ihan helposti niin kuin puhelimen kautta tai läppärin äänikortin kautta tai minkä tahansa semmoisen. 6-2 pystyy, mutta sitten jos mennään sinne 150-300 ohmiin näissä kuulokkeissa, niin sitten kuulokevahvistin on sitten niin kuin hyvä olla siinä. Tosiaan näissä on 3 metrin kaapeli, kiinteä ei saa irrotettua, mutta mä oon sanonut tämän teille muutamissa jutuissa, että se irrotettava kaapeli on hyvä juttu, just jos te käytätte, niin jos teillä on puhelin silleen, että tarvitsee semmoisen, se 1,2 metriä on varmaan aika hyvä kaapelipituus, jos niin kuin, teillä on puhelin taskus, mutta sit jos niin kuin ajatellaan tätä, että onko se mikään selling point, niin kuulokkeissa on ainakin 10 erilaista point of failurea, jos te katsotte tätä rakennetta. Mikä kaikki tässä voi hajota? Niin luultavasti se ei ole tämä kaapeli, joka siitä hajoaa. Et sen takia se on vähän niinku semmoinen, että kyllähän te niinku näette näistä, että okei, nämä voi kyllä kestää, ei sitä tiedä. Mä sanoin, että mä oon käyttänyt näitä niinku nukkuessa. Nämä on tosi hyvät muuten nukkuessa käyttää nämä kuulokkeet, tosi kevyet ja silleen. Jos mietitään tätä painoa, niin no nämä on vähän kevyemmät ehkä ja silleen. Mutta tosiaan tuosta äänenlaadusta mä en osaa oikein mitään muut sanoa. Nää ei korosta bassoa hirveästi. Se kuulostaa vähän semmoiselta muoviselta, kumisevalta. Ja silleen puhe kuulostaa tosi kivalta. Jos kuuntelee jonkun pipon läpi käytännössä sitä, niin ihan jees kans silleen. Ja autojen äänet esimerkiksi niin kuuluu läpi aika vahvasti, että silleen. Jos te oikeasti haluatte jotain tosi ääntä vaimentavaa kuuloketta tai jotain, mä käytin jossain vaiheessa kuulosuojaimia plus nappikuulokkeet, sit on tietysti, mä tiedän, että Beyer Dynamicilla on yksi kuuloke, se on semmoinen DT-malli, jossa sitten, jos on äänenvaimennus joku 35 desibeliä tai jotain muuta, se on niin kuin tarkoitettu rumpaleille. Et rumpaleille tarkoitettui kuulokkeet kannattaa ehkä katsoa, jos tarvitte oikeasta äänenvaimennusta niin kuin enemmän. Näitä varmaan löytyy Tomanilta. Näitäkin saa Tomanilta. Nämä ostin sellaiset suomalaisesta kaupasta kuin St. Paul's Sound. Löytyy netistä, siis nettikaupasta. Kuulokkeet, jotka on tavallisesti myynnissä tuolla, että mitä, jos te ostatte tämmöiset verrattuna jotkut 60 kuulokkeet jostain tavallisesta kaupasta, niin nämä on huomattavasti parempi vaihtoehto. Sen mä sanon. Nämä on tosi mukavat. Niin kuin yleensä ne halvat kuulokkeet, niin ne on aika perseestä. Näissä on aika laadukas tämä materiaali tässä. Monissa halvoissa kuulokkeissa, mitä saa jostain noista marketeista, se on niin kuin käytännössä melkein paperia se, niin kuin se matsku, mitä näissä on silleen. Tämä systeemi, tämä on tosi hyvä, käytännössä mukavuuden kannalta. Ja silleen, jos ajattelee näitä materiaaleja, mistä nämä on kanssa rakennettu, niin tähän hintaluokkaan oikeasti ihan jees. Tässä sanotaan tälle for accurate bass reproduction and clear highs. No en tiedä, AKGL on suljettu kuulokkeet, vähän parempi versio, maksaa 100 semmonen kuin MK2, varmasti parempi luultavasti. Sitten on tää avoin mallisto, sitten tää K701 ja sitten on se 250 mallia sille. Ja sitten on semmosia vähän perinteisemmän tyyppisiä suljettuja kuulokkeet kans. Mulla ei ole hirveän hyviä kokemuksia ollut niistä, ja nämä on niin kuin ensimmäiset AKG-valmistamat kuulokkeet, mitä mulla on ollut. Niin kuin mä sanoin, mulla on paljon Beyer Dynamicia, kaiken maailman headsettejä, ja sitten audiotekniikkaa ja Sennheiseria ja tämmöisiä merkkejä, mutta nämä oli ensimmäiset AKG-valmistamat kuulokkeet, nämä kahdet, ja tosi tyytyväinen tähän valmistajan tähän mennessä. Niin kuin sanottua,
kuulokkeet ei aina kestä kovin pitkään. Sitä ei tiedä. Ne voi kestää pitkään tai sitten voi olla, että ne hajoo vuodessa tai puolessakin. Mutta joo, kiitos, että katselit.